Kyllä, anteeksi. Kiitos armollisuudestanne. Pääsitpä vähällä. Totta, tämä ei ollut niin paha kuin vuosina 1964, 78 ja 97. Etkö sä niinä vuosina käyttänyt roskasäkkiä lahjapaperisijaa? Aika oli kortilla ja pahimmassa tapauksessa roskasäkkiä ja saman asian kuin lahjapaperi. Olisit edes tyhjentänyt ne roskasäkit ennen kuin sä laitat lahjat niihin. Virheistä oppii. Pukki, mitä me nyt tehdään? Mennään takaisin tukikohtaan ja mietitään asiaa. Mihin ihmeen tukikohtaan? Mun pajaan. Onko sulla paja? Mä vaan vitsailen sun kanssa. Mä yritin keventää tunnelmaa. Kyllä minä sen ymmärsin. Etkö näe, että minä hymyilen? Hymyilet sä? Kyllä. Ei uskois. Kyllä se sun lääkäriystävä taitava tyyppi. Olen 100-prosenttisesti parantunut. Jep, Chopper on... Kyllä se sun lääkäriystävä taitava tyyppi. Olen 100-prosenttisesti parantunut. Pukki, oot sä kunnossa? Häh? Kuinka niin? Sä sanot 2 kertaa, kuinka taitava tyyppi Chopper on ja että olet 100-prosenttisesti parantunut. Puku, osaatko sinä lukea ajatuksia? Olin juuri sanomassa tuota. Pukki... Mä luulen, että sä sait vähän enemmän kuin vaan ulkoisia vammoja. Puku, mitä minä teen? Kyselytunti meni ihan pyllylleen. Ennakkoäänestyksen perusteella minusta ei ole tulossa uudestaan joulupukkia. Ensinnäkin nyt rauhoitutaan. Ei kiihdytä liikaa. Ties mitä voi tapahtua. Puku, sinä et ota tätä tarpeeksi vakavasti. Minä otan tämän enemmän kuin vakavasti. Puku, sinä et ymmärrä. Jos minusta ei tule uudestaan joulupukkia, niin mitä sinulle tapahtuu? Mitä sä tarkoitat? Yksi ehdokkaista ei ole koskaan aiemmin tavannut poroa, joten voi olla, että hän valitsee kulkuneuvokseen jotain muuta kuin reen. Enpä nyt tiedä. Toinen ehdokas seisi sinut. Pukki, meillä on erittäin tärkeää, että susta tulee taas uudestaan joulupukki. Kyllä. Murehdi taas sun aivovammasta myöhemmin. Mistä aivovammasta? Kyllä se sun lääkäristävän taitava tyyppi.